Neurosarkoidoosi on meillä molemmilla. Ei se jokapäiväisessä elämässä näy muuta kuin oikeastaan silloin, jos mä oon aivan tosi väsynyt, niin saatan olla hiukan kömpelö liikkeissäni. No minulla on lähinnä siinä, että mä tarvitsen apuvälineitä liikkumiseen. Eli mulla on rollaattori ja kyynärsauvat, mutta mulla puuttuu myös sairauden tunne, eli mä en tunne olevani sairas. Se on tullut osaksi minua, mä oon 10 vuotta sitten saanut diagnoosin. Mutta mä olen jäänyt työelämästä vuonna 2011, että silleen se mun arkeeni on vaikuttanut. Oireet oli hyvin moninaisia silloin, kun niitä alettiin pönkiä, että siinä oli tasapainovaikeutta ja jonkun verran silmissä tämmöistä kaksoskuvaa, muodostusta, hyvin erilaisia. No mulla diagnosoitiin niin, että ensin otettiin magneettikuvat, kun mulla oli tullut kuulon alenema, että mulla hävisi toisesta korvasta kuulo melkein kokonaan ja sitten oli tasapainovaikeutta ja semmoisia epämääräisiä oireita, jotka ei lääkärien mielestä sopinut oikein mihinkään sairauteen. Ja sitten otettiin magneettikuvat ja tehtiin lisätutkimuksia, otettiin selkäydin punktio tehtiin ja siitä likvornäytteestä sitten. Ja sitten näiden magneettikuvien ja kliinisten oireiden perusteella sitten määriteltiin, että on neurosarkoidoosi. Mullakin oli tasapainovaikeuksia ja siitä lähti uudet tutkimukset. Ja sitten magneettikuva otettiin varjoaineen kanssa ja löytyi tämmöinen varjostuma, josta sitten saatiin tämä syytä epäille diagnoosi neurosarkoidoosi. Jossakin vaiheessa sairautta meillä on kummallakin tullut likvorkiertohäiriö, että meillä on molemmilla salaojitettu. Täältä lähtee aivokammiosta suntti, joka purkaa ylimääräisen aivoselkäydinnesteen tuonne vapaaseen vatsaonteloon. Kaikkea saa tehdä, jopa syvämeren sukellusta, mutta lentäminen onnistuu ja kaikki, että se ei kyllä vaikuta arkipäivään millään lailla. Ja meillä on semmoinen suljettu Facebook-ryhmä, jossa hyvin paljon jaetaan tietoa ja kokemuksia ja tuntemuksia. Jos joku on keksinyt jonkun hyvän liikuntamuodon tai jonkun, joka meidän tähän sairauteen liittyen helpottaa sitä arkea, niin ne jaetaan yleensä siellä myös. Noin kerran vuodessa me on pyritty pitämään tämmöinen vertaistukitapaaminen, yleensä tämmöinen viikonloppu tai vuorokausi, nyt kokoonnutaan johonkin päin Suomeen tämmöisiin tapaamisiin, ja sitten on näitä tämmöisiä yksityistapaamisia, että aina kun se sopii aikatauluihin ja liikutaan samalla puolella Suomea, niin pyritään tapaamaan, että meillä on aina semmoisia pienimuotoisia, joko Turun suunnalla Helsingissä, missä nyt kukakin on, niin pyritään se porukka löytämään, että saa vaihtaa vähän ajatuksia. No, minä haluaisin sanoa sellaiselle, joka on vasta saanut neurosarkoidoosidiagnoosin ja on kovin hämmentynyt tästä, että ole iloinen, jos olet saanut diagnoosin ja tiedät, mikä sinun epämääräiset oireesi aiheuttaa. Pahempiakin sairauksia on olemassa kuin tämä. Toki se hämmennys, mikä siinä alkuun on ihan ymmärrettävää, mutta että sekin on semmoinen asia, että se vaan tuolta vertaistuen ja muun kautta niin purkaa ja löytää ehkä sen oman tavan ilmasta, että oliko se sitten yksilö tai pystyykö sitä ryhmässä purkamaan, mutta jotain kautta se olisi hyvä saada purettua kuitenkin.